Ja hyvää iltaa jälleen teille kaikille. Katsotaan nopeasti, miten kun olette rekisteröityneet sivuille, miten siellä toimitaan. Eli alkuun syötetään tähän tunnus. Minulla nyt ei ole sitä muotoa etunimi, sukunimi niin kuin teille kehotin, mutta tehkää te niin. Eli tunnus, tämän jälkeen syötetään salasana. Ja sitten painetaan nappia kirjaudu. Ja näinhän se kone sykkii itsensä suoraan tänne meidän keskustelufoorumille. Ja täällä näette aiheet. Täällä on alueellinen toiminta, varjolautakunnat, kunnallispolitiikka Vantaalla, risuja ja ruusuja, sivuston kehityspalsta ja pallomeri. Pallomeri on sellainen yleisen hauskan lähde, siellä voi kirjoitella mitä vaan. Mennään kuitenkin katsomaan lähemmin tätä sivuston kehityspalstaa. Eli täällä näette selvästi näitä meidän, mitä tänne on kirjoitettu. Aihealueet on aina tässä ensimmäisellä nimenä. Eli tässä oli esimerkiksi aloituksesta vielä simppelimpiä ohjeita. Eli tänne on kirjoitettu, että kirjaudun blogin käyttäjäksi JNE. Eli näitä voi lukea painamalla vain suoraan nappulaa. Jos haluatte vastata näihin aiheisiin, niin silloin painetaan joko ihan vastausnappulaa tai lainausnappulaa. Se on niin, eli lainaamalla painetaan, niin se lainaa tässä yläpuolella olevan tekstin kokonaan ja voitte kirjoittaa oman viestinne tänne. Ei nyt kuitenkaan lähetetä tätä, eli lähetä nappulassa se lähettäisi. Jos haluatte kirjoittaa ilman lainausta, painatte vaan vastaus ja kirjoitatte sinne jee ja sitten painatte lähetä. Ja näin onnistuu lähettäminen. Ja sitten katsotaan, jos haluatte kokonaan uuden aiheen. Uusi aihe. Tehdään tänne aihe uudet sivut ja ohjeet. Mitä mieltä olette uusista sivuista? Ovatko ohjeet mielestänne tarpeeksi hyvät? Mistä muista haluaisitte ohjeita? Ja tänne sitten vastailemaan omia mielipiteitä. Eipä mulla muuta. Painetaan lähetä. Ja tämä löytyy sitten täältä. Uudet sivut ja ohjeet. Kiitos. Palaillaan taas.